Andreas Mikkelsen suomalaiskartturinsa Mikko Markkulan kanssa. Norjalainen Mikkelsen ja hänen rinnallaan siis Mikko Markkula Volkswagen Polo RBRC:llä. Ja näin kaksikko lähtee liikkeelle ulkoradalla Mikkelsen ja sisäradalla Robert Kubica, joka siis rallin loukkaantumisen jälkeen joutui jättämään F1-kilpailut ainakin toistaiseksi, mutta toipumisen myötä hän on tehnyt näyttävän paluun rallipoluille ja aivan tänne rallin kuumimpaankin kärkeen. Robert Kubica Marek Baranin kanssa numerolla 74 tulee tuohon hyppyrille ja hänen parinaan Andreas Mikkelsen. Ja Mikkelsen ensimmäisenä hyppää yli ja Kubica sitten ulkolenkin puolelle. Ja tiukasti aivan tuosta metallikaidetta hipoen menee Kubica tuonne ulkolenkin.